Oh, hei kaikki! Mä täällä tässä video tää pelaan! Minecrafti! Te luuletko te, että mä unoin tästä Let's Playstä, enkä aina ikään pelaa tehdä tätä Let's Playtä? No mä aion jatka sitä. Ja joo, mä oikein unoin, miten, mihin mä jäätin kesken ruokaa. Mutta ennen sitä meidän pitäisi tehdä metallipikäksi. Koska mä oon rikas! Ja vaikka myös metallimiakkaa. Tämä. Ja tämä. Koska mä oon vaan niin rikas! Ja kokonainen metalliarvo jo heti tämän video alussa. Bum bum! Mä oon hyvän näköinen! Ja that's play yritämme etsittimatteita. Joo, meloksesta hyvät timantteita. Tonne suuntaan. Mua kartta mun, mua oma kartta esillä ja nyt mä oon valmis. Oh, luola! Mä löysin luolan! Aa, oh, tää on tyhmä luola. Oh, mä löysin luolan! Aa, oh, tää on tyhmä luola. Kyllä osakaan, joka on tää... Oh, mä löysin luolan! Tää on myös iso luola. Okei, mua vähän pelottaa. Mä aion ehkä ottaa ensin soittoja, oh my god. Ja mä ehkä aion ottaa soittoja! Okei, mä aion tehdä tämän. Mä aion mainita tämän. Näin. Noin. Chain. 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 Oh my god, tää on lipa hiiltä. Tää riittää hiilet loppu kesäajan. Okei, pitää craftaa jotain. Hyvä, tuon aina arkku mukaan tänne. Mukaan. Noin, katsotaan, missä on soittu. Tuossa, no niin. 13 soittua. Minuksi. Kapoum! 1. Boom! 2. Boom! 3. Minä suuntaan tänne suuntaan. Oh god, creeper! Oh man! Tuo on se mun kynttilänne! Miten töykee tää? Oh my god, tää on iso taruola. Oh, my disappointment is immeasurable. No ei mennä sitten toiseen suuntaan. Tässä tämä on parempi suuntaan. Kuka tämä on? Mikä tämä on? Onko tämä kakkua? Tämä on metallia. Oh, lisää tätä. Mihin mä mainon tätä? Tämä on aika hyödyntöntä, mutta tämä on uutta. Tämä on uusi. Kyllä päätästä voisi saada oma armori ja muita juttuja. Ehkä jo näin päivänä. Ehkä. Oh. My disappointment is even more miserable. Oh, come on! No niin, ainakin me löydettiin. Vähän metallia. Tonne, no niin. Matkalle! Etsitään lisää luolia meidän matkalla. Tuuta tää tiitut.
Pitäisikö olla tuo peitto mukaan, sänky mukaan? Nää. Mitä toisi? Mitä toisi? Oh my god. Luola. Enterman. Oh god. Pitää mennä nukkumaan. No, me en ole mennä nukkumaan. Venoa. Kotiin. Pääsin. Ai täälläkin näin. Ja se on vähän metallia. Mulla on 3 luuta. Mulla on tätä. Mulla on leipää ja mulla on tätä. Okei. No onko tuolla mitään puutoita voisi ottaa? Voisi kokeilla vaikka kepiksiä sitten. Pah! 16. Ei riitä, mutta otan silti sen. Mutta missä se mun pappi käyppis on? Ja mä otan tämän peiton mukaan, koska mä en otan riskiä. Ota sun pappi, hei pappi! Nyt, mikä tuo ääni oli? Tuossa on zombi. Zombi. Eikä pitäisi päästä eroon niistä. Hää! Come on, zombit! Come on, taistellaan! Ette osaa uida, te ette osaa uida. Miksi zombit ei voi osaa uida? Se on hyvä juttu. Mutta sitten niistä tuli hukku zombia. Mistä mä puhun nyt? Miksi tässä on tämä juttu? Nyt matkalla hetki odottaa. Tämä näin, no niin, noin. Tuotti matkalle! Mulla on tämä myös mukana. Ja joo, tällä kertaa me ei seikkailla kunnes me kuollaan. Onko siinä jotain järkeä? Ei taito tulla. Koska mä haluan päästä eteen niin nopeasti kuin pystyn. Ja kun mä sanon niin nopeasti kuin pystyn, tarkoitan, että se varmaan menee jotain 10 videota. Hei poi! Miksi sä menet karkuun? Miksi kukaan ei tykkää musta? Kaikki vihaavat minua. Ainakin kaikki eläimet. Miksi se menee pakoon? Au! Oh god! Toivottavasti ne ei seuraa mua. Josko ne mua? Nää, ne ei uskolla. No pelkureita. Kanaa! Oh, kaksi kanaa! Miten? Kaksi kanaa yhdessä. Nyt se koi. Tuplakana. Aika syödä. Oh hei, tässä on ka. Ei luola, mutta kukka. Kukka on parempi kuin ei mitään. Mutta ei ne bedrockin kanssa. Oh hei, pikkuinen. Apau! Siis iso. Hei, laski. Mutta jos et tiedä, mun nimi on Kivilaskipäski. M-
nämä ovat. Silloin tullottiin, teki mitä tapahtui. Katso tota vuorta, se on valtava. Miksi tuossa on kaksi reikää tossa? Et mitä? Oh, mä en ole enää nähnyt kaksi reikää yhdessä vuodessa. Au! Oh! Okei, tuo saa meillä tonne. Tuokin saa meillä tonne, tuo saa meillä tonne. Oh my god, mä just löysin jotain. Eteen portaaliin. Ja kultablokkiin. Nice. Eikö mä rakentu mun beissi tänne? Ehkä niin. Joo, mä voisin rakentu se beissi tänne. Tää on eteleportaali. Ja tuo on helpompi saada eteleportaali tehty. Siis pitäis vaan markkentaa nyt. Ja mun pitäis hakea kaikki mun kamat tuolta baseista. Kodista siis. Onneksi mä toivon sen, koska mä oon niin iloinen, kun mä löysin tämän. Niin iloinen. On helpompi nyt saada sitä. Sitten tätä portaalia tehtyä. Tehdään näin, rakennetaan talon. Tehdään niinku se, että niinku tältti. Pam, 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 pam. Täällä te nyt voi tehdä ovi, iso ovi, pom ja babom. Noniin, ja nyt haetaan lisää puuta. Miks tuo tuli rikki? Miks se tuli rikki? Joo, tää on eri värinen talo. Älkää välittäkö siitä. Tämä rakentuminen pitää rakentaa nopeasti. Mun pitäisi rakentaa nopeasti. Noin, tää tie nyt rakennetaan. Roskan näköinen, täydellistä. Joo, tämä base on sitä täynnä vettä, okei. Base on täynnä vettä sitten, meidän pääomaisessa täynnä vettä.
Kiitos. Katso tätä. Tää on hyvän näköinen. Ei mua kultapuolelle tälkeen. Ehkä tehtiin se täällä. Noin on jäi. Mä hukun. Okei, okay, pitää tehdä tää. Toli, missä se puu? Missä se puu? Okei, okay, tossa on. Okei, okay, hetki on. Ei, se pitää tehdä. Ei tässä. Pum, tällä joukaudella pitäisikö... Noin, ja nyt pitää tehdä tällä tunnin täältä tunnin. Täältä ne oh god, joo. Pitäisi joku tehdä, että noin täysin sitä. Jos mä ottan, mä pitäisi tehdä tämän pois noin, niin koska tää on hetko orvotu, mutta ei tämä ihan pieni. Miksi tää meni täällä, että oh my god, tämä ei ihan pieni, tämä ei. Noin, katsotaan nyt, no niin, täältä näin, no niin, nyt. No niin, nytten kun tämä on tehty, voi nyt vaan tehdä, että näin, no niin, tulottiin. Ja aukaa vai jos on maikaa, tää menee ihan pieleen. Okei, nyt kun se täyttää, että voi tehdä näin pum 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 pum. Jokaisesta nurkasta. Tää on salaisuus, pitää ottaa jokaisesta nurkasta. Katsokatte, jokainen nurkka pitää peittyä. Puu, jokainen nurkka, jokainen nurkka. Pitää ottaa lisää, oh my god. Hei, mä luulen, että otin tuossa valkoisesta puusta. Hetki, tuossa on tosi tumma kölkki. Ah, tässä on tämä, oh my god. Mä oon nyt tyhjä, okei, mä oon nyt tyhjä. Tulossa olla iltaa. Oon nukku ihan kohtaa. Se pitää äkki tehdä tämä taupoupu. Äkki, no niin, äkki. Oukkaa, mun pitää tehdä tämä. Missä on? Okei, okay, etelästi. Näin, okei. Okay. Okei, okay, mä lopetan, mä olen käynnistävä. Vai mitä? Olenko? Boom! Nyt menen nukkumaan. No niin, missä musta on? Okei, okay, tossa se on. Tossa se on, no niin, täältä näin, no niin. Mä tein hyvin. Mä muutin viimekin pois. Kylältä. Vaikka mun pitäisi olla kylässä vielä, mutta mä en. Etkin, miksi mä rikoin? Mä oon niin tyhmä. No nyt kun tää on tehty näin, pitää nyt tehdä näin. Tää näin. Boom, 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 boom. Ja sitten pitää ottaa tämä. Tota tämä se pitää näin boom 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 boom, okei. Okay. Se pitää ottaa tämä myös, että boom. Sitten tämä se pitää tehdä. Aukaa, se on obsidian. Se on obsidiania. Mulla on nyt, kun mulla on obsidiania, voisin tehdä tältti. Hei, haluatko sä obsidiania? Ole hyvä. Tää tarpeeksi iso? Ei ole se, ei ole tarpeeksi iso. Se ei ole todellakaan tarpeeksi iso. Sun mainota. Ai. Oh, mä olisin obsidiania! Hei, mä olisin obsidiania! Koko lisää täällä obsidiania? Onko obsidian lisää? Joo, täällä on lisää obsidiania! What the flip? Mulla ei taida olla timantteita kotona, etkö on kumpaa? Mun pitäis katsoa, kun mä oon timantteja kylässä. Okei, okay. Nyt te pitää... ottaa multa ja tehdä näin. Tiedätkö miksi? Tiedätkö? No et tiedä. Pitää peittää tämän tällä mullalla. Joo, tiedän. Oh, come on! Ja ainakin tämä ei ole enää tällä. Nyt voi tehdä tällätti. Ilman ongelmia.
Ai tällä, ja nyt voi myös tehdä tällätkin. Boom. Ja. Boom. Ja. Boom. Ja. Boom. Ja. Boom. Ja. Boom. No niin, tällätti näin ja nyt pitää voi peittää tätä tällätti näin. Boom, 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 boom. Noin! Ja nyt pitää tehdä tämä. No, tehty. No, nyt kun tämä on tehty näin, nyt mä voin... Are you kidding me? Oh yeah, se on ihan sama. Okei, mä voin tehdä... Porto toki, okei, okei. Mä oon niin vianen, mä... Oh my god, mä tein tarkasti tyhmimpää voja ikinä. Miten mä en ajatellut sitä? No niin. Kuten tässä on 1, 2, 3. Kakko. Miks mä oon niin tyhmä? Ei kun koko tyhmä mä oon teidän mielestä. Onko mä tosi vähäsen? Tai tosi tyhmä. Te saatte päättää. Mun mielestä mä oon tosi tyhmä. Kun mä tein näin. Tikkailta. Ja nyt tää gaboom, tää on tehty. Gaboom, hieno lattia. Ei oikeesti. Mä oon vaan niin pihainen. Okei, mä oon vaan... Bye bye! Nyt kun mä oon tehnyt näin, mä voin myös tätä ovikin tän letti. Boom! Jossain vaiheessa, noin. Kun mä tein näin, mun pitäisi varmaan tehdä arkku, että hetki, missä on arkku, hetki. Arkku, noin. Nyt kun mä tein arkku, nyt mä voin ottaa kaikki nää kamat arkulle, tein taas huolehtii, niin se tyhmistä jutuista. Okei, tämä ei lähde. No nyt kun mä tein, että noin, nyt pitäisi ottaa kaikki ne tavarat takaisin. Oh my god. Nyt kun mä tein, että mä voisin laittaa tämän jätkään vaikka tohon. Ah! Nyt pitäisi vaan tää lisähommaa. No niin, kätnei. Gang. Miksi mä en tehnyt sen jutun, joka voi rikkoa näitä puita? Oikeesti, se olisi ollut nopeampaa. Joskus mä en ajattele juttuja loppuun. Joskus mä haistan mun likaista sukkaa. Niin likaista. Mä niin oikeesti haluan uuden ketun. Mä en tiedä, mistä mä puhun. Tää talo on aika näyttä hyvältä jälleen. Mä oon jo hiljaa ja mä en jaksa kun sinua. Kaaro, mitä? Lehmät on tyhmiä. Tuosta sait herran lehmä. Lehmät on tyhmiä. Boom. No nyt kun mä teen tämän, voi tehdä tämä ja sitten tehdä. Boom, boom, boom. Boom, boom, boom.
boom boom boom. Boom boom boom. Ja kuka löi mut? Okei, okay. Boom boom boom. Boom boom boom. Boom boom boom. Boom boom boom. Boom. No päivältä me oukaa pitää vielä nukkua. Oh my god. Voit just käydä kollen. Näin oikeesti. Okei, okay, mä menen tänne sitten näin. Anna mun nukkua. Anna mun nukkua. Peli. On tulossa olla ilta. Kiitos. Oh my god. Tää peli on tyhmä. Se ei tää joku. Nyt kun mä otan, että tämä voisin mennä takaisin hakemaan muut toiset kamani. Koska mä oon vaan niin hyvä. Juokse! Sun pitää juosta miekkoseni. Älä hidastele. Me pitää tehdä tämän. Te ette nähnyt sitä, okei? Okay? Te ette nähnyt sitä. Okei? Okay? Älkää sanotko, että hei mä näin sen. Te ette nähnyt mitään, ette mitään, okei? Okay? Te ette nähnyt mitään. Jatketaan vaan. Pitääkö mun mennä koko ajan edes takaisin? Miksi just minulle? Miksi minä? Noniin, missä tää mun talo, mun entinen taloni on? Mutta jos tää video saa 3 peukkua, mä aion ensi videolla pukeutua Spider-Maniksi ja te voitte nähdä sen, koska mä aion laittaa facecam. Mutta te näette mun naamaa, mutta te näette mitä asuu mulla päällä. Miksi tossa on puuta? Koti, rakas koti. Otetaan mun kalat pois täältä. Okei, otetaan sinut. Otetaan sinut, Emerald. Otetaan sinut, koska sulla sukulainen on kotona. Ja sitten tää näin. Eikö ujota? Joo, pitäis varmaan ottaa tuokin. Ja ta-ta-ta-ta-ta-ta! No niin, sitä vielä takaisin, jes! Takaisin meloksi! Et korjata väärä suunta. Väärä suunta, typerus! Sun pitää niin helvä mulle, typerus! Älkää kysykö, miksi mä puhun tällaista outoja juttuja, okei? Okay? Mä oon vaan tällainen, okei? Okay? Mä oon täältä kotona, mä oon täältä töissä, mä oon täältä kaikessa.
Älkä kysytkö, miksi mä olen outo, okei? Okay? Mä oon vaan syntynyt tällä, okei, okay, mä oon vaan tällainen outo, okei? Okay? Okei, okay, mä... Älkä sä olisitko, että mä oon liian outo, okei? Okay? Kukaan ei voi olla liian outo. Mutta joku voi olla liian läski. Ja tuokaa, ja jotkut ovat liian läskejä. Bobi on läski nenä. Kun sä näet sen nenän? Kaikilla pehonia läski nenä. Pam, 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 pam. Pam, pam, pam. Oh! Toi siistiä! Luusin vaan. Onko se teidän mielestä siistiä? Koska mun mielestä se oli tosi siisti, koska nähdyt, että se oli niin siisti. Mut niinku, mä tein niinku tällasen jutun. Ota se mun koti. Mä aloin huolestua, että mä en päässyt omaan kotiin enää. Wow, miksi mä menet heti ylös? Tuo auto. Boom, boom, boom. Rakas koti. Mikä tuo ääni oli? Hello? Miksi mä oikeesti tekee näitä ääneen oikeesti? Onko Hero Brain mun pelissä? Näin ei ole. Hero Brain ei oo todellinen. Hän on feikki. Hän on feikkuri. Hän on feikkuri. Uusi loiste esimerkki. Uusi sitä. No nyt mä haluan tehdä arkun. Tai jos tätä tiedä, arkku on siisti. Voisimme tehdä tulkin. Ehkä ei. Missä on hitsi mun arkku otossa? Oh god, okei. Missä se on arkku. Arkku. Boom. Boom. Ja krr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 
Ei jäpää arvoa mitä. Kaboom! Jaa.
Täytyy. Ja... Kachan! Takaisin sinne. Tää ehkä voi vaan rakentaa mun taloa loppuun. Joo, se on parempi. Se on varmaan parempi idea, joo. Ja se pitäisi varmaan tehdä joku arkku, niin kuin tarvittiin. Kachan! Nyt voi rakentaa, no niin. Go, koska on tosi hyvä, on tosi surkeet ja saa painajaisia, okei? Okay? Vaas, anna mun nukkuu orten! Viimeinkin, oh my god! Oh my god! Mä sain hyvää unta. Jatkuu on töitä. Au, tuu ilkeetä. Ai. Luola. Tällä videolla mä vaan keskityn muuttaa pois, okei? Mä ajattelin meidän luoja, että mä luo ja etsin timottu, mutta varmaan ensi videolla. Tai ehkä ei. Mä en tiedä. Mä en oo mitä tapahtuu seuraavaksi ekspertti, okei? Mä en oo ekspertti siinä, okei? Mä oon ekspertti peleissä, okei? Varsinkin Minecraftissa. Jos te et tiedä, mä oon pro. Vai ei siellä luola? Pelottava luola. Se luola ei oo yhtään pelottavaa. Kummanko mä lysyn? Mulla ei oo keppiä. Tää on surkein päivä ikinä, oh my god. Hiljaa susi! Oh my god, miksi se pitää olla niin hiljaa? Miksi se pitää ottaa tota ennen kuin... Miksi mä voin vaan heittää mun miakka niinku vihosta päin, niin kun lähtee... Se olisi upeeta. Ja nyt tän rikoutuu. Oh, tässä on vaan kaksi juttua, okei. Okay. Se sopii minulle. Kolme juttu tässä on. Nolla! Nice. Super nice. Super gugger nice. Tupe dupe gugger dogger nice. Tää on tyhjä. Pappi, joka haluaa asua tässä talossa, ei pysty asua, niin sitten... Sori, pappi, mutta... Sä et pysty asua tässä talossa enää. Nyt mä virallisesti muutan pois. Mun vanhalta talolta, koska se on... Jäkkää! Ja se on virallisesti jäkkää. Se talo.
Rautahippu. Rautanugget. Chicken nugget. Voisi laulako laulu? Chicken nuggets. Nugget, nugget, nugget. Au! Chicken nugget. Nugget, nugget, nugget. Nyt kuulla. Oot tyhmällä, sä oot tyhmällä. Sitten otetaan Voltin. Oh, noin, tykkäsitkö ne? Oh, chicken. Oh, chicken. Chicken, chicken. Chicken. Tykkäsitkö te chickenista? Chickenista. Chicken, chicken, chicken. Raff, kotikoulu on kallis. Ole kiire! Noin. Ja taas. Noin. Yksi, kaksi. Yksi, kaksi, kolme. Yksi, kaksi, kolme. Yksi, kaksi, kolme. Nyt kun mä oon tyttävän, pitäisi tää pom. Pom. Tähän. Joo. Mutta ennen kuin mä lähden, mä haluan sinun tilata kanavan. Joo. Hetki. Joo, sinun. Miksi te haluatte kysyä? Koska mä vaan haluan. No, tavallaan nyt sanoit, että miksi mun pitäisi. No, mä sanoin siihen, koska mä teen upeita Minecraft-videoita ja muita pelivideoita joka päivä. Joo. Joka päivä. Joka päivä. No melkein joka päivä. Mutta melkein joka päivä. Melkein joka ikinä päivä. Ja mä haluan 100 tiloja siis. Tilatkaa tämä. Please, mä haluan vaan tilauksia. Okei, okay. Olkaa kiltti. Olkaa kiltti. Kiltti, please. Please. Oi, Teitkö sen? Jei! Sä oot mulle ilmaista taputusta, koska sä tilasit tämän kanavan, mutta jos et, voisit ainakin laittaa peukkuun. Ja jos sä tilasit, mä kommentoin, että mä tilasin, ja mä laitan sen sydämille. Mutta et taas, jos et halua, mutta joo, mä oon missä piskeen video. Me nähdään ensi videolla. Heippa!